4-1 tänään Kupsin kanssa. Miltä se peli näytti? No pelinä se oli paljon isompi harppaus eteenpäin kuin se tipsmatsi. Et me pystyttiin 2 viikkoa harjoitella niitä asioita, missä tipsimatsi ei onnistuttu tipsipelissä. Niin tänään onnistuttiin kyllä hyvin niissä. Että pelattiin hyvä peli ja huomattiin, että Kupsi teki vähän kaikki maalit itse asiassa meidän boksista keskityksillä tai sitten hävittiin kakkospallo siinä ja siitä ne rokotti hyvin ja ihan oikein meille. Nyt nähdään, missä meidän pitää parantaa. Et muuten pärjättiin hyvin Kupsille, ettei me oikeastaan missään osa-alueita jäty hirveästi jälkeen, oltiin osassa vähän edellä ja saatiin hyvin hyökkäyksiä, peli olisi voinut vähän erinäköinen. Boksi puolustaminen kansallisessa liigassa tulee olemaan tosi iso juttu verrattuna meidän naisten ykköseen, niin sitä täytyy parantaa. Meidän täytyy olla siellä todella paljon rohkeampia, paljon vahvempia, että me pystytään ensimatsiin ne pelaa paremmin. Mutta hyvä esitys, tulos huono, esityksenä hyvä, tästä on hyvä lähteä seuraavaan. Ensi viikolla uusi peli ja siinä taas parannetaan. Oliko tässä pelissä jotain teemoja ja sitten miten niiden toteuttaminen onnistui? Joo. Meidän prässipelaaminen ja itse asiassa koko meidän puolustaminen, että siihen me panostettiin viikolla, että saataisiin tuo meidän joukkuepuolustaminen sille kantimille, missä me halutaan, että se on. Ja tänään siinä näytti hyvin, että me ekat 60 minuuttia puolustettiin tosi hyvin, saatiin palloristoa ja päästiin avaamaan myös peliä niiden kautta tosi hyvin ja saatiin hyvin rakenneltua hyökkäyksiä ja pystyttiin oikeasti haastamaan yksi Suomen kovimpia joukkueita. Mun mielestä se on hieno juttu ja näyttää, että me ollaan ihan oikeassa sarjassa.